Tästä ei tuu yhtään mitään. Kakkelperin poja. Vähittäismyyjille menee 4 rasiaa maksalaatikkoja. Kaikissa on teidän paskaa jumalauta. Kohta minun nimi komeilee rielee. Jumala 4 ja tänne on tulossa korealaisia 4 katsomaan aamusta. Ja tänne on tulossa massa korealaisia inkereitä katsomaan elinmaktu kortonki. Jumalauta. 2 kuukautta oppisopimusi. Ja jos minä saisin päättää eikä läänin virkamiehet, niin minä saisin 4000 rasiaa maksalaatikkoja. Jumalauta. Jumalauta.